Tervetuloa Seitsemisten kansallispuistoon, Pirkanmaalle. Tämän retkemme tarkoituksena on selvittää, mitä tämä läntisen Suomen helmi pitää sisällään. Soita, ikiaikaisia aarniometsiä, harjuja. Tätä kaikkea Nikaalisten ja Ylöjärven alueella sijaitseva Seitsemisen kansallispuisto, johon nyt matkaamme. Kansallispuisto on perustettu vuonna 1982. Pinta-alasta oli puoleton suota, jota on ennallistettu ojittamisen jälkeen. Nyt tutustumme Saarisoljaseen. Täällä Saarisoljasen mökissä on komia yöpyä. Rantamaisemat ja kaikki. Soljasten alue on kansallispuiston laajimpia luonnontilaisia suoalueita. Puolisen kilometriä luontopolusta soveltuu myös liikuntarajoitteisille. Soljasten alueella on myös luonnontarkkailulavoja. Koveron kruununmetsätorppa sijaitsee puiston lounaisosassa. Tilalla pääsee tutustumaan vuosisadan alkukymmenien perisuomalaiseen elämäntapaan. Kovero on merkittävä kulttuuriympäristö myös valtakunnallisesti. Astukaamme sisään päärakennukseen. Aika pysähtyi ihan täysin paikalleen. Koveron tilalla on päärakennuksen lisäksi myös muita rakennuksia, kuten pakaritupa, navetta, aittoja sekä paja. Kesällä tilalla on oppaita, jotka valaisevat matkalaisille tilan vaiheikasta historiaa. Tässä Koveron isäntä tekee pärekattoa. Luontokeskus sijaitsee puiston pohjoiskulmassa. Se tarjoaa retkeilijälle monipuolista tietoa luonnosta ja kansallispuistosta unohtamatta vaihtuvia luontoaiheisia näyttelyitä. Lisäksi sieltä on mahdollista ostaa purtavaa ja matkamuistoja. Parkano-Kuru maantien varrella Seitsemisen liittymässä puistoon matkaavia tervehtää viihtyisä vanhan ajan kyläkauppa Auretar, jossa on myös vanhan tavaran myyntiä. Multiharjun aarnimetsä on tutustumisen arvoinen. Vuonna 1910 suojeltu metsä komeine honkineen ja keloineen on puustoltaan todella vanhaa. Metsän halkikäyvällä polulla pääsee näkemään metsäpalojen puiden runkoihin aiheuttamia jälkiä.